Tervetuloa ryhmävasukoulutukseen. Olen Satu Westerlund ja toimin toisena kouluttajana. Minä olen Jaana Särmälä ja toimin toisena kouluttajana. Olemme olleet mukana työryhmässä, joka on työstänyt nyt käytettäviä lapsenvasu- ja ryhmävasulomakkeita. Tämän ryhmävasukoulutuksen seuraaminen on helpompaa, kun pidät ryhmävasulomaketta mukana. Tässä ensimmäisessä diassa näette tutun kaavion, joka kuvaa varhaiskasvatuksen kokonaisuutta. Tämä kaavio on myös ryhmävasun periaatteet pähkinänkuoressa. Varhaiskasvatuksen pedagoginen toiminta on kirjattu ryhmävasuun. Ryhmävasu on kuin ikkuna varhaiskasvatuksen arkeen. Siihen arkeen, jossa vasuperusteet toteutuvat arjen tekoina. Siihen arkeen, jossa inkluusio toteutuu jokaisen lapsen osallisuutena. Ja siihen arkeen, joka rakentuu lapsen vahvuuksille ja tukee jokaisen tarpeita. Ryhmävasun tarkoitus on tukea tiimejä tässä työssä. Ryhmävasu on tiimin työväline. Ryhmävasu elää tiimin arjessa koko ajan mukana. Päävastuu siitä on lastentarhaopettajalla, joka yhteistyössä tiimin kanssa sen tekee. Lastentarhan opettaja aikatauluttaa ryhmän tekemisen ja osallistaa siihen lastenhoitajat. Esimerkiksi niin, että ensi viikon tiimipalaverissa käsittelemme kohdan leikki ja ennen sitä jokainen on tutustunut vasuperusteisiin ja kuntavasukohtaan. Yksi uuden ryhmävasun muutoksista on se, että ensimmäinen osuus ryhmävasusta tehdään yhteisesti koko talossa päiväkodin johtajan johdolla. Ensimmäinen osuus sisältää samoja elementtejä, mitä olisi talokohtaisessa vasussa. Ryhmävasu on näin ollen tärkeä asiakirja myös päiväkodin johtajalle. Ryhmävasun kautta johtaja pystyy seuraamaan tiimin pedagogiikan toteutumista ja kehittymistä. Ryhmävasussa tärkeää on, että kasvattajat saisivat ryhmävasusta itselleen hyvän ja toimivan työvälineen ryhmän pedagogiikan suunnitteluun. Ryhmävasu tehdään ennen kaikkea ryhmää varten, ei esimerkiksi johtajalle. Ryhmävasun käyttöönottoon prosessi, johon jokaisen lastentarhaopettajan ja tiimin tulee nyt lähteä. Aluksi se voi tuntua työläältä ja mietityttää, mitä mihinkin tulee ja miksi. Muistakaa siis käydä taloissa kollegiaalista keskustelua kokemuksista ja tuntemuksista. Varmaa on se, että vasun kuormitus vähenee, kun sen merkityksen ymmärtää. Seuraavaksi kentältä ryhmävasua käyttäneet kertovat kokemuksia ryhmävasun tekemisestä ja siitä, kuinka siitä tuli pedagoginen työväline. Mikäli linkki ei toimi teillä siellä tässä esityksessä, niin kopioikaa linkki selaimeen. Aikaisemmin käytössä ollut ryhmävasu on perustunut vahvasti lasten vasuihin. Tämä uusi ryhmävasu painottaa vasuperusteita toiminnan suunnittelun lähtökohtana sekä pohjana lasten vasujen toteuttamiselle. Ryhmävasu auttaa varhaiskasvattajia suunnittelemaan, toteuttamaan ja arvioimaan vasuperusteista varhaiskasvatusta. Nyt. Ryhmävasun laatiminen vaatii tiimiltä yhteistä, runsasta pedagogista keskustelua. Tämän ajan järjestämisestä vastaa ryhmän lastentarhan opettaja. Ryhmävasuun ei edelleenkään kirjoiteta yleviä sanoja hyvästä varhaiskasvatuksesta, vaan nimenomaan konkreettista kuvausta siitä, miten tässä tiimissä toimitaan. Lasten vasut toteutuvat siinä ryhmän arjessa, joka ryhmävasuun on kirjattu. Esimerkiksi jos ryhmässä on useampi itsenäistä pukemista opetteleva lapsi, kirjataan ylös, millaisilla pedagogisilla järjestelyillä sitä tuetaan ryhmässä. Samoin huomioidaan myös lasten vahvuudet. Seuraavaksi esittelemme ryhmävasulomakkeen rakenteen. Vasemman puolen asiat nousevat vasuperusteista. On tärkeää ymmärtää se, että pelkästään näiden pallukoiden lukeminen ei riitä, vaan aina tulee lukea, mitä vasuperusteissa lukee kokonaisuudessaan. Keskimmäiseen kohtaan tulee tekstiä siitä, miten ryhmässä pedagogisesti toimitaan. On tärkeää muistaa, että tässä kohdassa tarkastelette joka kohdassa asiaa 4 yllä olevan pallukan kautta. Eli sen kautta, miten kasvattajat toimivat, miten oppimisympäristö tukee ja miten lasten tarpeet, mielenkiinnon kohteet ja osallisuus on huomioitu.
Oikeanpuoleiseen sarakkeeseen tulee tiimin arviointia ja tarkennuksia. Yksi keskeisimmistä muutoksista vasuperusteiden myötä on suhtautuminen arviointiin ja suunnitteluun. Arviointi ei ole enää pari kertaa vuodessa tapahtuva asia, vaan varhaiskasvatuksessa on keskeistä jatkuva suunnittelu ja jatkuva arviointi. Koska ryhmävasu on jatkuvasti täydentyvä asiakirja, on hyvä, että kirjauksiin laitetaan aina päivämäärä. Ryhmävasu jakautuu kolmeen osioon. Ensimmäinen on varhaiskasvatusyksikön yhteinen osuus, jota tehdään päiväkodin johtajan johdolla. Toinen osio on toiminnan suunnittelun, dokumentoinnin ja arvioinnin kokonaisuus. Siinä tiimi määrittelee rakenteet toiminnalleen. Kolmas osio on pedagogisen toiminnan toteuttaminen, johon kirjataan toiminnan pedagoginen sisältö. Yhteinen osuus luo ja vahvistaa varhaiskasvatusyksikön yhtenäistä toimintakulttuuria. Varhaiskasvatustyössä on pedagogisia asioita ja suuntauksia, joihin koko työyhteisö ja kaikki kasvattajat sitoutuvat. Esimerkiksi, jos työyhteisössä halutaan nostaa lapsen osallisuuden tukeminen tärkeään rooliin, niin tämä tarkoittaa sitä, että kaikki silloin toteuttavat tätä. Talon kasvattajat sitoutuvat yhteiseen näkymään siitä, mikä meille on tärkeää ja miten toimimme pedagogisesti arjessa. Nämä kirjataan ylös ja jokainen kasvattaja sitoutuu siihen. Laaja-alaisen osaamisen taidot kehittyvät jatkumona läpi varhaiskasvatuksen edelleen perusopetukseen. Laaja-alaisen osaamisen osa-alueet ovat taitoja, jotka opitaan vähitellen, pitkäjänteisen ja johdonmukaisen pedagogiikan kautta. Laaja-alainen osaaminen sovitaan yhteisessä osuudessa, talon tasolla. Laaja-alainen osaaminen nähdään pedagogisen toiminnan päämääränä ja lopputulemana. Kakkososiossa luodaan pohjaa ja rakenteita ryhmän pedagogiselle toiminnalle. Tässä osiossa tiimi tekee sopimuksia arjen rakenteista, lapsilähtöisestä suunnittelusta, pedagogisesta dokumentoinnista ja toiminnan arvioinnista. Niin kuin lapsenvasussa, niin myös ryhmävasussa arviointi tarkoittaa sitä, että tarkastellaan jo tehtyä asiaa ja suunnitellaan tulevaa. Espoossa toteutetaan jatkuvan parantamisen toimintatapaa ja tämä tapahtuu arvioinnin ja kehittämistyön syklinä. Suunnitelmallinen dokumentointi, arviointi ja kehittäminen ovat laadukkaan pedagogisen toiminnan edellytys. Espoon vasussa määritetään, että keskeinen pedagoginen periaate on toiminnan eheys ja kokonaisvaltaisuus. Toiminnassa suositaan projektityyppistä toimintatapaa, joka on lapsille luontainen tapa toimia ja oppia. Työskentely pohjautuu johonkin lapsia kiinnostavaan teemaan. Varhaiskasvatuksen pedagogisen toiminnan suunnittelun ja toteuttamisen lähtökohtana ovat kokemukselliset ja toiminnalliset työtavat. Leikki, liikkuminen, tutkiminen ja ilmaisu. Kolmanteen osioon kirjataan toiminnan pedagogista sisältöä konkreettisina tekoina. Otsikkotasolla osiossa on samat sisällöt kuin lapsen vasussa. Se helpottaa lasten vasuihin kirjattujen pedagogisten asioiden tuomista ryhmän toiminnan tasolle. Tässä näette laaja-alaisen osaamisen osa-alueet. Laaja-alaisen osaamisen taidot ovat varhaiskasvatuksen päämäärä ja vastaa kysymykseen, miksi asioita tehdään. Edellisessä diassa mainitut laaja-alaisen osaamisen osa-alueet ovat varhaiskasvatuksen ja elinikäisen oppimisen päämäärä. Laadukas pedagoginen toiminta vahvistaa lasten laaja-alaista osaamista. Pedagogisen toiminnan lähtökohtana arjessa on lasten tarpeet ja mielenkiinnon kohteet, heidän kehittyvät tietonsa ja taitonsa sekä oppimisen alueet. Oppimisen alueiden tehtävänä on edistää lasten laaja-alaista osaamista. Ne ohjaavat monipuolisen ja eheytetyn pedagogisen toiminnan suunnittelussa ja toteuttamisessa. Oppimisen alueet kuvaavat varhaiskasvatuksen pedagogisen toiminnan keskeisiä tavoitteita ja sisältöjä. Lapsilla on oikeus saada monipuolisia kokemuksia oppimisen eri alueista. Oppimisen alueet vastaa kysymykseen, mitä tehdään arjessa.
Seuraavan esimerkin avulla haluamme kertoa, mitä tämä kaikki tarkoittaa arjen tasolla. Erään pienalueen kirjaprojekti sai alkunsa alueen lapsiryhmien lasten tarpeista. Työyhteisöt lähtivät suunnittelemaan ja toteuttamaan kirjaprojektia, jolla voitaisiin vahvistaa ja tukea kielen sekä vuorovaikutuksen oppimista systemaattisesti. Kirjaprojektin myötä oppimisen alueen sisällöistä toteutui erityisesti kielenrikas maailma ja ilmaisun monet muodot. Lisäksi kirjaprojektin myötä vahvistettiin laaja-alaisen osaamisen taitoja, muun muassa kulttuurinen osaaminen, vuorovaikutus ja ilmaisu sekä ajattelu ja oppiminen kohdista. Tämä taulukko voi auttaa teitä löytämään yhteyksiä laaja-alaisen osaamisen ja oppimisen alueiden välillä. Voitte halutessanne käyttää taulukkoa omien oppimiskokonaisuuksienne suunnitteluun ja arviointiin. Intoa ja oivalluksia vasutyöhönne! Hei hei! Hei.